Töttyrömme. Nyt ollaan tässä Haapajärven Lemmensillan luona ja tässä on loistava kiertueapuri Aaltosen Heidi, joka kanssa ollaan tällä viikolla tässä paikassa toiseen kuljeskeltu pohjois-pohjanmaalaisten oppilaiden ilona vai suruna. Ainakin hyviä teemapäiviä on ihan tuossa palautepinon mukaan ollut ja tänään oltiin Haapajärven lukiolla. Mitäs sä Heidi pidit päivästä? Mä tykkäsin tosi paljon. Tämä oli ehkä viikon paras tähän mennessä. Mun mielestä oli mukavat ryhmät ja semmoista sopiva rauhallista, mutta kumminkin aktiivista. Oli ihan hauskaa. Joo. Pystytkö sä näin niin kuin perinteiden merkeissä jotakin semmoista viikon kohokohdallista hetkeä nimeävää? Viikon kohokohta. Ehkä se, missä oli ne ryhmät, sä valita ne neljä valinnaista, tai ne sai valita ne neljä, niin elämänhallintaa neljällä täytteellä. Joo, niin se, että ne oli aika samoja valintoja, mutta sitten oli kumminkin aina jonkun ryhmän kohdalla aina joku poikkeus, ja sitten tuli sen näköinen tunti, sitten oli ihan kiva. Kyllä, ja jotenkin täällä Pohjois-Pohjanmaalla pistää silmiä, että vaikka täällä oli tosi kohteliasta ja semmoista vähän niin kuin vähäeleistä jengiä ja semmoista rauhallista ja hyvin käyttäytyvää. Tai välillä aina miettii, että jos on siinä vähän puheisempia, että saako ne mitään irti. Mutta siinä kun katsoo just noita lappuja ja niiden kirjoituksia, niin ne on saanut monet tosi paljon irti. Joo, niistä vaikka ne niin paljon sanois, mutta niistä näkee tosiaan niistä papereista oli paljonkin tekstiä. Oh. Jossain palautelapuissa ja niistä ilmeisesti huomaa alkuluennolla. Et kyllä. Ne saa siitä jo niin paljon. Joo, välillä tulee semmoinen, että nyt niin kuin kohtaa tavallaan jonkun ihmisen kanssa. Tuntuu, että sanat välillä uppoo just johonkin, että sen huomaa eleistä ja ilmeistä. Ja joo. On tää komia tää silta. Lemmensilta oli tosiaan tämän paikan nimi. Ja Haapajärvellä ollaan tällä hetkellä ja huomenna vielä keikka sitten tuolla Reisjärvellä. Ja sitten lähdetään takaisin kotikonnuille. Meillä on nälkä, me jatketaan syömään.